Joo, kappale Taivas itkee hiljaa. Siinä sivuutetaan itse asiassa, käydään läpi mun ala-asteen koulumatkaa Tampereen Lialahdessa. Se oli semmoinen urheilukentän läpi kulkeva reitti, missä on mikä meni semmoisen puiston läpi, ja itse asiassa meidän äidin ja isovanhempien lapsuustalon ohi. Ja se on siinä oli semmoinen joki, mikä tuntui pienenä poikana joelta. Nyttemmin se on semmoinen oja ja se aina keväisin tulvia. Mä kävin käveleen ton koulumatkan nyt pari viikkoa sitten. Ja se tuntui tällä niin kuin 30 askelin, se oli huomattavasti lyhyempi reitti kuin silloin pikkupoikana. Eli koulumatka on inspiroinut tämän kappaleen osittain. Positiivista. Muistan ensimmäisen kerran koulussa, kun äiti saattoi mut kouluun. Se oli aika ikimuistainen hetki, ensimmäinen koulupäivä. Ja mentiin naapurin pojan kanssa ja siinä oli kaverin äiti ja meidän äiti. Ja meillä oli uuden karheet reput ja penaalit ja kynät ja kumit terotettuna repussa. Ja se oli hieno aamu, kun laitettiin ja jaettiin luokkiin ja sitten se ensimmäinen koulupäivä on jäänyt mieleen. Meillä oli silloin vielä luokka, oli remontissa tämä, mihin me mentiin sitten ekalle luokalle. Ja mä olin kolmosen asti semmoisessa puutalossa, mutta sitä rempattiin, niin me jouduttiin olemaan sitten evakossa siinä Lialahden tiilirakennuksessa. No mä olin aikamoinen yläaste, meni sillä niin kuin high school hengailussa, että noi musakuvio, kun tuli mukaan kuvioihin, niin toi motivaatio sitten kärsi vähän tuon musiikkiharrastuksen takia koulussa, mutta opettajat oli aina tosi kannustavia ja mun mielestä niin kuin hyvä opettaja saa tylsemmänkin aineen niin kuin tuntuu mielenkiintoiselta ja kiinnostaa ja osaa kertoa asiat sillä lailla. Hyvä opettaja on semmoinen muuten, joka saa oppilaan mukamas itse oivaltamaan asioita, vaikka hän on niin kuin sillai, niin kuin vaivihkaa jopa vähän niin kuin salakavallasti tiedostaen ohjannut oppilasta tiettyyn suuntaan, mutta oppilaalle tulee ajatus, että aa, näin tämä homma hoituu ja pitää sitä niin sanotusti omana oivalluksenaan, vaikka opettaja on siirtänyt se oppilaansa. Se on mun mielestä hyvä. Ootas nyt päiväkodista mennään niinkin kauas, kun muistan taas semmoisen matkan, että äidin kanssa kävellään päiväkotiin. On syksy ja vaahteran lehdet on pudonnut puista ja sataa vettä, mikä oli mun mielestä tosi hienoa, aina kun sato vettä. Siinä on edelleen jotain hienoa ja rauhoittavaa. Ja vaahteran lehdet on ihan punaisia ja keltaisia ja sitten mennään tarhaan. Ja sitten itse asiassa meidän äiti oli silloin siellä tarhassa siivoojana. Eli sekin oli aika hienoa, että äiti oli myös silloin lähellä, vaikka oli päiväkodissa. Niin sitten se siellä luuttuskäytäviä pystyi menemään aina morjestaan sitä kiusaa nykin puntista. Semmoinen. En mä tiedä, se oli, meillä oli tarhassa semmoinen, aina potkittiin palloja sinne katolle ja sitten salaa kiivettiin hakemaan niitä sitten. Se oli siistiä. Tarhasta on muutenkin hienoja muistoja sillä, että varmaan joku tommoset, niin kuin muistan, että tarhan opettaja soitti, mikä tää oli, Hepokatti maantille poikittaa, jala vei. Meillä oli sen niminen kuin Piipa oli se ohjaaja ja se lauloi sitten meille paljon ja soitti kitaraa, niin se oli hienoa. Musi yläasteella oli se, meillä kävi noin, kaikki alkoi menee. Me jätettiin reppu aina pommisuojan väliin. Siellä oli semmoinen ovi koulun kellarissa ja sitten jätettiin siihen, että ruokavälkältä kun tultiin, niin sitten me tehtiin sillä, että jätettiin reppu siihen, yksi jätti meistä ja sitten me livahdettiin sinne aina sitten soitteleen pommisuojaa ja musiikinopettaja oli sitten semmoinen, aina joka kannusti tosi paljon ja antoi avaimekin jopa sillä, että no niin, tuossa pojat teille nyt, älkää nyt kertoko, että ei teidän tarvitse täällä tunnilla enää, kun me oltiin niin innokkaita soittelemaan. Sitten se oli itse asiassa Päivi Ermala-niminen opettaja. Sille kuuluu iso kiitos siitä, että se oli niin myöntyväinen ja joustava siinä, että saatiin soitella ja toteuttaa itseämme. Ja ennen kaikkea sitten päästiin myös negatiiven kanssa esiintyä koulun juhlasaliin ja siihen katokseen saatiin soittaa ensimmäiset keikat, niin se oli semmoinen ratkaiseva tekijä myös siinä, että tuli semmoinen kipinä, että
tätä lisää. Siihen lava-adrenaliiniin jäi koukkuun. Ja mitähän muuta. Mulla oli, sitten mulla on hauska liikunnan tunnilta. Mulla oli liikunta vitonen, oli ysillä ja mä sitten nostin sen kympillä. Vähän vedin tota motivaatiot uusiksi Tammerkoskessa kympillä, mutta se yläaste oli kyllä semmoinen, että musta tuntuu, että meidän luokanvaloja päästi mut ihan säälistä luokalta, että se ei jaksanut enää katsella mua ja kuunnella niin huonoja vitsejä. Sitten se, meillä oli tota Cooperikin ja sitten me juostiin, tai semmoinen Cooperi ja vähän vedin se joku Forest Gumpi sitten. Ja siinä oli meillä semmoinen tota Afrikasta semmoinen tumma kaveri Abdi ja se oli pari vuotta vielä meitä vanhempia. Semmoinen aika atleettinen ja tota, se juoksi ja sitten se alkoi niinku tavallaan, mä vaan vedin sen perässä ihan piruutta. Niin sitten opettaja jossain vaiheessa mä huomasin, kun siellä kun jengiä niinku hyytyy vaan ja sitten tota noin, niin siinähän mennään Cooperissa niin lujaa kuin pääsee. Sitten se vaan sanoi jossain vaiheessa, että on tainnut liimata niin juosta poliisia ja karkua. Että yllätit mut. Mut se oli hauska. Hyvä huumorintaju omaava. Niin joo, kun kysytte hyvästä opettajasta. Mun mielestä hyvä huumorintaju on myös semmoinen, mikä pitää olla. Ja semmoinen, se on kauhean tärkeää, että se ei ole. Se ei ole. Ja löytää semmoisen oman niin kuin, mun mielestä pitää olla niin kuin rohkea ja soveltaa sitä. Tuoda omaa persoonaa ja tyyliä siihen opettamiseen. Mun mielestä opettaja on kuitenkin oppilaalle auktoriteetti. Ja ennen kaikkea niin sen tulisi olla. Ja se, että niinku, ei tämä kuitenkaan niinku mikään Amerikka ole. Kun ajatellaan, että me ollaan Suomessa ja muuta. Että nyt on vähän niinku liikaa katsottu sitten Hollywoodia, että kaikki haastetaan oikeuteen. Ja, et niinku, kyllä kuitenkin se vastuu on sillä aikuisella. Ja kun nuori tulee tai lapsi kouluun ja muuta, niin oppimassahan siellä ollaan, että ei sitten tule mitään, että alkaa niinku. Ja silti kuitenkin meilläkin oli niinku Tesomalla, kun oltiin koulussa yläasteella, mä olin, niin meillä oli semmoinen erityisluokka, missä mä olin sitten vähän rauhoittumassa. Tai sinne laitettiin aina koulun niinku nää, että oli vähän levottomampaa, niin ettei sitä koko porukkaa häiritte. Niin meidät lakastiin sitten sinne kellariin. Me oltiin siellä, mutta meillä oli ihan mahtava tämä erityisopettaja. Se oli niinku VP ja se oli ihan, sillä täytyy olla maailman pisimmät hermot ja leppasimmat, lehmän hermot. Ja se oli jotenkin sitten se, että sekin oli hauskaa, että niinku, me niinku sitä meitä oli siinä semmoinen pienempi porukka, 5-6 henkeä. Aina sitä niinku jollain oli aina kuitenkin niinku vähän huonompi päivä ja haki sitä huomioon, niin sitä aina testattiin sitä opettajaa, mutta se ei ikinä lähtenyt siihen. Se oli tosi ärsyttävää. Sitten kaikki turhauduttiin, vaan sitten oli pakko alkaa niin kuin opiskella. Se oli niin kuin se. Historia, englanti, musiikki, kuvaamataito, liikunta. Siinä oli semmoiset, mitkä mua niin kuin on aina kiinnostanut ja muuta, mutta ehkä se liikunta sitten. Se vaan laiskistui sitten niin kuin yläasteen loppupuolella, mutta ne oli semmoisia, se kertoo myös siitä, matematiikkakin jopa oli mun mielestä niin kuin maailman ärsyttävin aine ja turhauttavin, niin silti se opettaja, se oli kauhean, niin kuin, se oli kauhean hyvä. Muistan, että se osasi jotenkin niin kuin sillä lailla, osasi ottaa kaikki huomioon, jopa meidät hankalimmatkin oppilaat. Se oli, joo, siis aina on tullut niin kuin katsottua, niin kuin, kuunneltua paljon musiikkia, meillä on kotona kuunneltu. Isällä oli niitä vinyyleitä, Elvistä ja Roy Orbisonia, mutta meillä ei ollut kyllä siinä vinyylisoittimessa neulaa, että se oli siitä vaan kiinni. Mutta aina on kuunnellut niin kuin Appaa, on paljon tullut kuunneltua ja kaikkea semmoista. Niin kuin Beatlesia alakoulussa niin kuin, tai ala-asteella, niin opettaja oli tosi kova Beatles-fani, niin musiikkitunneilla me sitten. Se pisti mut soittamaan kitaralla, mä en edes tiennyt mikä on kitara ja basson ero, mutta mä vedin vaan fiiliksellä. Ja pistettiin, laulettiin paljon Beatlesia semmoista, niin sieltä se korva on sitten harjaantunut siihen englannin kieleen ja muuta. Että en mä koulussa niin sitä sillä tavallaan perehtynyt, että se on ihan vaan niin kuin remu pohjalta mä lähdin liikenteeseen. Ja sitten puhumalla ja olemalla
englanninkielisten ihmisten kanssa ympäröimällä, että sillä sen on oppinut sitten. Ihan vaan, antaa mennä vaan. No mä laittaisin kouluun, mulle tuli nyt semmonen yksi, mä oon itse ollut vähän semmonen ADHD. No ei sit ole ikinä diagnosoitu, mutta mä oon itse päätellyt, että ainakin semmonen levoton, niin kuin pysyy paikallaan ja keskittyy asioihin. Et niin kuin kaksi asiaa, nukkuminen ja musiikki, niin siinä on mun mielestä semmoiset, mitkä saa mut niin kuin semmoiseen rauhalliseen fiilikseen ja keskittyy. Mut mä oon löytänyt joogasta semmoisen ja hengitysharjoituksesta. Se on ihan semmoista niin kuin perusvenyttelyä ja semmoista tavallaan mielen ja kehon yhdistämistä ja meditaatioa, niin mä pistäisin kouluihin tämmöisen, että kerran viikossa olisi ainakin semmoinen meditaatiotunti, että oppilaat rauhoittuisi ja kaikki makaisi ja olisi. Tai ehkä niin kuin jopa kerran päivässä, en tiedä. Joku semmoinen vartti. Tunti on ehkä aika pitkä, mutta varttikin. Että kuunneltaisiin vaan ja oltaisiin rauhoituttaisiin ja etittäisiin semmoista yhteyttä. Se on mennyt aika hyvä. Mä oon siitä joukasta. Se on auttanut myös niin kuin esiintymisjännitykseen ja kaikkeen. Sitten vaan tulee niin kuin hyvät energiat. Niin, ennen kuin saatiin levytyssopimus, niin mä olin 1,5 vuotta lastentarhassa opettajana. Tuossa mä olin itse asiassa 2 päiväkodissa ja olin Raholassa ja sitten olin tässä Tammelassa ja Pohjolan päiväkodissa. Ja tykkäsin ihan hirveästi. Olin kokeillut erinäisiä duuneja ja muita, mutta toi oli ehdottomasti lähimpänä sydäntä. Ja jos sen itteni muusikkona musiikilla elättäisi, niin ihan varmasti uskoisin, että olisin sitten laulava lastentarhaopettaja.